kun Olmin nosto vähän sinne päin, mutta Jaro selviää tästä tilanteesta lopulta ja Helmke kiihdyttää keskialueella. Emet, hyvin pelattu. Juhlaan edelleen Kruunholm paikattavana. Jonke! Ja peli on 2-0 maalintekijänä Frank Jonke. Se tulee kyllä turhaan helpolla. Tämä maali Jonke on erinomainen pääpelaaja. Siitä ei päästä mihinkään, mutta jos tätä tilannetta tästä nyt arvioi, niin Jonke on täysin vapaana. Viime kaudella Kullström pelasi kakkosessa Vaasa IFK-riveissä. Ja nyt huudattaa Helmke hienoilla harhautuksillaan. Tämä pallo vielä Emetille. Emet vastaa Rafaelle ja Rafaelle hänen syöttönsä Hietaselle, mutta sen jälkeen on menossa jälleen Jonke ja Jonkelaan paikka. Kun Hauhia lähtee laidalta liikkeelle ja Jaron puolustus pitää. Pet Helmke ja yleisö huokaisee ihastuksesta. Helmke pelaa pallon todella kauniin. Kovin hyvältä tunnu. Nyt Malisella kuitenkin pesti menossa ja se on lähtenyt hyvin käyntiin FC Lahden peräsimessä, mutta juuri tällä hetkellä on vaikea. Helmke. Avustava lippu on ylhäällä. Ryöstöretki Pohjanmaalle Lahden teeman mukaisesti, mutta tällä hetkellä ryöstöstä ei voida puhua. Jolle Jonke tee sitä. Jonke ryöstää tämän pelin. Hän tekee 3-0. Loistavasti Frank Jonke keskeltä irti ja ohjaus maaliin. 45. peliminuutti on käynnissä. Ja Frank Jonke iskee toisen maalinsa. Aikanaan AC Oulussa 2010 pelatessaan mies teki Honkaa vastaan Espoossa yhdessä ottelussa maaliaan tälle kaudelle. Eli sarjataulukon vitonen. Kyllä menee muuten neloseksi tällä voitolla, kun lisää tulee. Kyllä se pitäisi näin mennä, koska Helmke on ollut niin hyvä tänään. <tos-> 72. peliminuutti ja 6-0. Petiltä pallo Jonkelle ja Jonke siitä vastustajan längistä ja Jonke ei aivan ehdi palloon kiinni. Helmke. Ja Helmke vaan pikkuhiljaa käpyttelee eteenpäin, pystyy pitämään pallon itsellään ja nyt tarjotaan vetopaikkaa. Jonke ei enää tätä palloa näköjään edes halua, vaan sille konsta Hietasen heiniä. Helmke. Ehdotonta tämän ottelun eliittiä, Henrik Helmke. Kevin Peetin syöttö, se menee kyllä. Niissä otteluissa Kullströmiä ei nähdä. Helmke nostaa pallon boksin sisään, Jonke! Ja taas menee. Nyt on 4 täynnä, lahtelaispuolustus täysin säpäleinä. Se on joka kerta, kun Helmke nostaa pallon taivaalle ja Jonke juoksee perään, niin aina helisee. 88. peliminuutti, 7-1. Maali on Jonken 4. tänään.